Tervetuloa Palopaikalla podcastin pariin taas. Nyt on kauden ensimmäinen osakilpailu ajettu läpi ja niin kuin kaavailtiin, että vesisateinen kilpailu on tulossa ja niinhän se oli. Ja kyllä se vesisade antoi semmoisen reseptin tuohon kisaan, että että oli muuttuvia olosuhteita, paljon tapahtumaa. Ei ehkä niin ohituksien puolesta, mutta muuten oli kyllä todella tapahtumaa rikas kilpailu. Ja jos tässä paljastetaan voittaja ja muutenkin miten toi kisa meni, niin Lando Norrishan otti aika vakuuttavankin voiton. Kisan voitosta kyllä käytiin kova kilpailu koko kilpailuajan Piastrin ja Verstappenin toimesta, varsinkin tuossa kisan keskivaiheella McLaren kuskien kesken käytiin kisasta kiivasta taistelua, mutta McLaren laittoi sen sitten jäihin sen kisailun niin sanotusti, mutta siitä vähän myöhemmin lisää. Ja sitten kisan loppuvaiheilla niin Max Verstappen pääsi Norrista lähelle. Ja sitten kolmantena oli Russelli, ja kyllä Russellilta oli aika lailla täydellinen viikonloppu. Ennen viikonloppua kaavaltiin, että Mersu olisi niin sanotusti se neljänneksi nopea, ehkä kolmanneksi nopea. Että Ferrari kyllä laitettiin Mersun edelle, mutta kyllä tämän viikonlopun osalta näytti, että kyllä Ferrarissa on vähemmän vauhtia kuin Mersussa, ja Russell ja Antonelli kyllä niin kuin, osoitti sen. No Russellilta oli vähän ehkä jopa tylsä kilpailu, tai oli kyllä pimennossa koko kilpailuaja, että ei sinänsä ajanut ketään vastaan kilpaa, että ajoi sillä neljäntenä, ei oikeastaan ketään vastaan, mutta ei tehnyt virheitä, ja Mersu reagoi näihin muuttuviin olosuhteisiin todella nopeasti ja teki oikeaan aikaan kaikki varikkostopit, niin sen asioista Russell oli kolmantena, että täydellinen viikonloppu kyllä Russellilta ja oikeastaan täydellinen viikko Mersulta. No Antonellin tuo aika, että meni vähän penkin alle, mutta kisassa kyllä osoitti, että kyllä hänessä on vauhtia. Joo, eli voitaisiin eka käydä niin sanotusti kronologisessa järjestyksessä tämä kilpailu läpi, ja sen jälkeen annetaan jokaiselle kuljettajalle arvosana 0–10. Ja no voitaisiin eka sanoa, että miten tämä lopputaulukko, missä järjestyksessä kuljettajat tuli maaliin, niin kisan voitti siis Norris, eli Norris oli ensimmäinen, toisena Verstappen, kolmantena Russell, neljäntenä Albon, viidentenä Antonelli, kuuntena Stroll, seitsemäntenä Hülkenberg, kahdeksantena Leclerc, yhdeksäntenä Piastri, kymmenentenä Hamilton, 11. Gasly, 12. Tsunoda, 13. Ocon, 14. Bearman. Ja sitten on iso litana kuljettajia, jotka ei päässyt maaliin asti, eli keskeytti, eli Lawson, Portoletto, Alonso, Sainz, Hadjar ja Doohan keskeyttivät, eli 3/5 tulokkaasta keskeytti. Eli ainut tulokkaat, jotka pääsivät maaliin, oli Bearman 14. ja Antonelli 5. Sekin osoittaa, että oli kyllä vaikeat olosuhteet tässä kisassa, mutta joo, käydään nyt tämä kisa läpi, niin kisaan lähdettiin Intereillä. Ainut kuski, joka lähti näillä täyden vesikelin renkailla, oli Lance Stroll, mutta heti lämmittelykierroksen aikana Isaac Hadjar ajoi ensimmäisessä mutkassa seinään. Se oli ehkä vähän vaikea miettiä, että minkä takia tämä tapahtui, mutta kuten selostajatkin ja mä itse kahtoin sen tilanteen monta kertaa läpi, niin se näytti siltä, että Hadjar kaasutti liikaa valkoisen viivan päällä ja sitten menetti autosta kaiken pidon. Koska tämä on katurata, niin muulloin kun täällä ajetaan kilpaa, niin tämähän on normaalissa liikennekäytössä, niin radassa on tietenkin näitä valkoisia viivoja keskellä tietä, niin siitä kun sä varsinkin vesisateella meet valkoisen viivan yli tai oot sen valkoisen viivan päällä ja alat kaasuttamaan, niin kyllä sinne niin pito häviää ja oot seinässä, mutta todella jännä tilanne, koska oli kuitenkin lämmittelykierros ja
vauhdit oli todella pienet, mutta se osoittaa sen, että oot tulokas, kauden ensimmäinen kilpailu, niin sä et vaan yksinkertaisesti sulla ei ole vaan sitä kokemusta näihin tilanteisiin ja sä siitä ajaa tulos. Et ei nyt suurempia moitteita voi antaa Hatcherille, mutta kokemusta tarvitaan lisää. No, kuitenkin sen kunniaksi sitten, sen kunniaksi vaan niin sanotusti oli onni onnettomuudessa oli Strollin kannalta, koska hänelle sitten vaihdettiin nämä interit ja sitä mä vaan mietin, että miten Stroll ei oikeastaan sanonut Aston Martinille, että ei nyt oikeasti laiteta täyden kelin renkaita, että eihän tässä ole mitään järkeä, kun kyllä niin kuin kokenut kuski niin kuin näkee ne olosuhteet, että ei näissä keleissä nyt ajeta täyden vesikilin renkaille, että interit riittää. Ja kun me tiedetään, että täyden vesikilin renkaat on oikeastaan aika hyödyttömät, ja jos semmoinen keli olisi, jossa niillä pitäisi ajaa, niin yleensä tulee punainen lippu ja ei edes ajeta niissä keleissä. Et en tiedä, mitä Aston Martin ajatteli ja miksi Stroll ei sanonut mitään siihen vastaan. Et siinäkin on se, että nähdään, että ei Strolli ole niin sanotusti huippukuljettaja, joka osaa sanoa noissa tilanteissa vastaan tai tietää, että mikä se on se oikeasti se niin kuin oikea rengas tiettyyn keliin. Ja sitten siitä tuli niin sanottu delayed start ja lähdettiin uudelle lämmittelykierrokselle ja sen jälkeen saatiin kisa käyntiin ja startti meni hienosti. Max Verstappen sai selvästi parhaimman lähdön top 3 kuskeista, pääsi Piastrista ohi ykkösmutkan jälkeen ja olisi jopa päässyt ehkä molemmista McLaren-kuljettajista ohi ykkösmutkassa, mutta Norris teki hyvän liikkeen mutkan sisälle ja sitten Verstappen ei vaan voinut ohittaa McLaren-kuskeja ja joutui vähän niin kuin pussiin, mutta kuitenkin sitten ykkösmutkassa pääsi ulkokautta Piastri ohi, oli parempi pito ja pääsi sitten ohi. Ja ykköskierroksella muuten, niin Sainz ja Doohan ajokolaari. Doohanin tilanne oli aika lailla sama, mikä Hatcherilla, että valkosiviivan päällä lähti pito vaan pois. Mutta mikä tässä Doohanin tilanteessa oli vielä erikoisempaa oli se, että tämä tapahtui niinku suoralla, tai suoralla, siinä ykkössektorin päätteessä, kun on semmoinen suora, joka vähän kaartuu, mutta anyways, aika lailla suoralla tapahtui tämä Doohanin tilanne. Mutta siinäkin oli se, että kun sä meet vesisateella vähänkään viivasen valkoisen viivan päällä ja alat kaasuttamaan, niin kyllä se pito lähtee pois. Ja sitten siitä tuli safety car, ja sitten todella erikoinen oli tämä Sainzin tilanne, että viimeisessä mutkassa auto vaan lähtee hanskasta ja hän on seinässä. Ja tämä tapahtui niin kuin safety carin alaisuudessa, eli vauhdit ei ollut mitkään suuret. Ja mä en ole ihan varma, että miksi toi tilanne edes tapahtui. Et selostajat sanoi jotain, että Sainz short shiftasi alaspäin ja sitten siitä lähti auto. Ja sanovat myös jotain, että tuli semmoinen yllättävä moottorin tehon lisäys, mihin Sainz ei ollut valmistautunut ja sitten siitä lähti vaan peräiriti ja oltiin seinässä. Ja jotain jarruongelmiakin selostajat sanoo, mutta mä en ole ihan varma ja vakuuttunut, että miksi toi tapahtui. Mutta joo, safety carin jälkeen niin ei sinänsä tapahtunut oikeastaan mitään. Käytiin oikeastaan semmoista odottelua, että mitä tässä nyt tapahtuu, että kuivuuko rataa, eikö kuivu rataa, milloin kuivuu rataa, milloin vaihdetaan slicksit, alkaako vettä sataa, missä vaiheessa vettä alkaa sataa enemmän. Et siinä oli aika lailla semmoinen, oliko nyt puolen tunnin odottelu, milloin rata kuivuu ja milloin taas alkaa sataa vettä, joten siinä kun rata alkoi kuivumaan, niin sitten kierroksella 13 DRS otettiin käyttöön ja ensimmäisen kierroksen jälkeen niin Antonelli teki kierroksella 15, ohitti Hülkenbergin ja nousi 12
Mutta siinä taisi tapahtua silleen, että Antonelli teki sitten jonkun virheen ja Hülkenberg pääsi takaisin ohi. Ja sitten ei mennyt kauan, kun Antonelli ohitti Hülkenbergin taas uudestaan. Et siinä oli semmoista perässä ajoa ja sitten DRS:llä tehdään ohitus. Ja kyllä muutenkin toi kisa oli aika semmoista perässä ajelua, että edelleenkin näissä autoissa on se ongelma, että ei noilla voi oikeastaan niinku kisata kunnolla. Et kyllä ootan niinku ensi kauden autoja innolla, että olisiko ne saanut ratkaistua noihin uusiin autoihin sen ongelman, että oikeasti voidaan kisata. Ja no sit tossa noilla kierroksilla 15, 17, 16 käytiin taas perus Ferrarin tiimiradio, että Hamilton oli ehkä vähän jopa hiilenä Ferrarin suuntaan, kun hän sanoi Ferrarin kisainsille, että leave me to it, kun kisainssi yritti selittää jotain, mitä Hamiltonin pitäisi tehdä, ja Hamilton vaan sanoi, että nyt antakaa mun olla, että mä en kyllä tiedä, mitä mä teen. Kyllä Ferrarin tämä tiimiradio rumba taas jatkuu, että en tiedä, että mitä muutosta siellä Ferrarille pitäisi tehdä, että siellä saahan se kommunikaatio oikeasti toimimaan, eikä kuskien tarvitse miettiä, että mitä oikeasti tapahtuu tällä tiimiradiossa, että antakaa oikeita informaatiota, älkää antako liikaa informaatiota, ja muutenkin Ferrarin toiminta oli tässä kisassa todella outoa, että Leclercin kanssa oli myös outoja tiimiradioa, että Leclerc sanoi, että onko joku vuoto autossa, että mun penkki on täynnä vettä, niin sitten kisainsi vaan sanoi siihen, että no se on varmaan vettä. Et Leclerc vaan sanoi siihen, että joo, nyt on viisaita sanoja. Et Ferrarin toiminta on ihan naurettava tällä hetkellä, ja myös sekin, kun oli noi muuttuvat olosuhteet, niin Ferrari taas munasi ihan täysin koko kisan, kun ne ei tullut varikolle ja reagoinut niin kuin muut. Et siinä, missä McLaren teki heti ratkaisun ja otettiin Interit alle, kun muut oli slikseillä, niin Ferrari vaan jatko, ja lopulta oltiin siinä tilanteessa, että kaikki muut top 10 autot oli melkeinpä käynyt varikolla laittaa Interit, mutta Ferrarit vaan ajoi siellä vielä slikseillä. Et ei näytä hyvältä tää Ferrarin kausi. Mutta joo, nyt vähän karattiin tästä kronologisesta järjestyksestä, mutta palataan siihen nytten. Eli kierroksella 17, kun rata alkoi kuivua, niin Maxilla loppui renkaat aika lailla, ja meni pitkäksi esim. Tuossa mutkassa 11, jonka jälkeen Piastri pääsi Maxista ohi, ja sen jälkeen kyllä niin kuin molemmat McLarenit lähti karkuun, ja kisa näytti siltä, että vaan heidän kesken käydään kilpailuvoitosta taistelua. Ja en nyt muista sitä kierrosta, mutta siinä Piastri pääsi Lando Norriksen kantaan, ja näytti jopa siltä, että Piastrilla on paljon enemmän vauhtia, ja hän pääsee Norriksesta ohi, mutta sitten McLaren teki semmoisen ratkaisun, että pidetään nämä positiot, ei ajeta kilpaa, että ehkä sitten kilpailun loppupuolella, kun tulee sliksikeliä, niin sitten annetaan kisata. Ja tämä oli niinku mun mielestä siis väärä ratkaisu, koska et sä voi heti ensimmäisessä kisassa, varsinkin kun Piastrin kotikisa, niin tehdä tuommoista ratkaisua, että ei anneta kuljettajan kisata. Et siinä kyllä niinku vähän asetettiin jo Piastria ehkä kakkoskuskin rooliin, että haluttiin vaan varmistella jopa Norrikselle voittoa. Toki kyllä mä ymmärrän sen, että ei haluta riskeerata, että otetaan se kaksoisvoitto, varmaan kaksoisvoitto, mutta siinäkin tilanteessa Max oli jo 16 sekkaa McLarenia jäljessä, niin miksei anneta kisata. Ja mikä on vielä ihmeellisempää, niin muutama kierros sen jälkeen Piastri teki pienen virheen, ajautui pari sekkaa Norriksen taakse, niin sit yhtäkkiä tulikin tiimiradioon semmoista viestiä, että joo, nyt saatte kisata. Niin siis siinä vaan odotettiin, että Piastri tippuu Norriksen vauhista, ja sit sanotaan, että nyt saatte kisata, että hyvä homma. Niin kuin, siis mitä? Ei mitään järkeä tuossa. Että todella röyhkeätä toimintaa mun mielestä McLarenilta. Että ehkä sanotaan, että saa kisata, kun Piastri näyttäisi, että sillä olisi enemmän vauhtia kuin Norriksella ja menisi ohi.
Mutta sen jälkeen, kun Piastri tippui parin sekan taakse, niin sitten sanoit, että saatte kisata, niin ei mitään järkeä. Mutta joo, muuten siinä ei tapahtunut oikeastaan mitään. Mun mielestä Antonelli ohitteli jollain noilla kierroksilla enemmän kuskeja, ja se oli oikeastaan se valopilkku kärjen osalta koko kisassa, että hän teki oikeastaan mun muistaakseni ainoat ohitukset. Kyllä siellä joitain muitakin ohituksia oli, mutta Antonelli mun mielestä teki eniten niin kuin puhtaita ohituksia. Mutta joo, sitten kierroksella 34 saatiin taas uusi safety car, kun Alonso ajoi mutkan 7 jälkeen seinään. Et siinä Alonso taisi ottaa vähän liikaa kanttaria, ja sitten siinä oli vettä vähän enemmän. Niin sitten kun ajaudutaan kuivalta linjalta märälle, niin no, lopputulos on se, että ollaan seinässä. Ja siinä safety carin rumpassa kyllä kesti todella kauan saada Alonso auto pois sieltä radalta. Et siinä kesti 5-6 kierrosta ehkä, jos mä oikein muistan, mutta kyllä niinku ihan liian kauan. Ja sitten siinä kävi jopa mun mielestä aikamoinen vaaratilanne, että siellä ajo siinä 90 sikanissa, niin samaan aikaan sen shikani ajaa läpi rekka plus turva-auto ja muut formula-autot, niin ei mun mielestä tuommoista saisi käydä. Et siinä kun kuitenkin ajetaan vesisateella ja ollaan nähty, että noissa pienissä vauheissa auto voi lähteä niin sanotusti käsistä, niin kyllä siinä olisi voinut käydä aikamoinen vaaratilanne. Ja sitten mä vaan mietin, että miten nämä selostajatkaan ei ottanut tuota huomioon, mutta mun mielestä toi oli aika niin kuin vaarallista Fian puolesta. Ja siinähän sitten alettiin käymään varikolla sen safety carin aikaan, että melkein kaikki taisi laittaa noi hardit alle, mutta noi Max Verstappen ja Albon ja Tsunoda taisi laittaa mediumit, ja mä näin sen kyllä täydellisenä mahdollisuutena Maxille, että hänellä on mediumit, kun McLarenilla oli hardit, että Max pääsisi ohi sitten sen safety carin jälkeen McLareneista, mutta loppupeleissä ei sillä mediumilla ollut mitään differenssiä siihen. Sen jälkeen oikeastaan McLarenit oli vakuuttavassa kaksoisvoittoasetelmassa. Niin sitten kierroksella 44 Piastri ja Norris ajaa samassa mutkassa ulos, eli siinä kolmanneksi viimeisessä mutkassa ajautuu hiekoille. No, Norris pääsi sitten hyvin jatkamaan, mutta Piastrille kävi vähän kehnommin, että hän sitten ajautui sinne nurmikolle siinä toisiksi viimeisessä mutkassa ja jäi sinne nurmikolle aika pitkäksi aikaa. Et siinä kyllä nähtiin, että nyt on olosuhteet muuttunut taas siihen, että pitää laittaa Interia alle, ja siinähän tuli sitten heti seuraavalla kierroksella Norris sisään, laittoi Interit, ja Mersu tuli sisään, mutta muista niin kärkitalleista, niin noi Ferrarit jäi radalle ja Max jäi radalle ihan riskille, että jos se vesisade ei yllykään, niin sitten heillä on sitten periaatteessa free stoppi muihin kuskeihin verrattuna, varsinkin McLarenin Norrikseen. Mutta vesisade yltyi ja sitten Max tuli lopulta parin kierroksen jälkeen varikolle ja oli sitten lopulta muutaman sekunnin Norriksin perässä, mutta kyllä jos Red Bull olisi reagoinut heti, niin ne olisi ollut Norriksen edellä, mutta helppo olla jälkiviisas. Ja sitten Ferrarit jäi pitemmäksi aikaa radalle ja heidän koko kilpailu kyllä meni siinä ihan penkin alle. Kyllä luulisi, että Ferrari osaisi nämä strategiset päätökset. Niillä on ollut niin monta vuotta se ongelma, että ne ei osaa reagoida niin kuin muuttuviin olosuhteisiin, muuttuviin tilanteisiin tarpeeksi ajoissa. Ne tekee aina tosi huonoja strategisia päätöksiä. Ja nyt oli taas osoitus siitä, että heillä tuo strategiatiimi ei vaan toimi. Että siellä pitää oikeasti tapahtua isoja muutoksia. Ja kyllä niin kuin ylipäätään Ferrarin tämä koko viikonloppu oli todella iso pettymys, mutta kyllä niin kuin meni Hamiltonin ensimmäinen viikonloppu Ferrarin väreissä niin kuin aivan penkin alle. Mutta joo, sitten 47 kierroksella niin
no nyt taas unohtui tämä kronologinen järjestys, mutta joo, kierroksella 47 Bortoleto ja Lawson ajaa seinään. Et Bortoleto menitte autohallinnan niissä viimeisissä mutkissa, ajoi seinään, ja sitten Lawsonilla tapahtui käytännössä sama, mikä tapahtui Hatcherilla ykkösmutkassa, että ollaan vähän siinä valkoisen viivan päällä, aitan kaasuttamaan, ja varsinkin kun ollaan slikseillä, niin sitten lopputulos se, että ollaan seinässä. Ja kyllä Lawsoninkin ensimmäinen Red Bull viikonloppu niin aika penki alle meni. Ja joo, no turva-auton ansiosta kuitenkin sit Ferrarit oli pisteessä mukana, ja turva-auton ansiosta myös toi Max Verstappen pääsi Norriksen kantaa ihan toden teolla. No loppupeleissä Max Verstappen ei saanut kunnon ohitusyritystä Norriksesta, että kyllä niin kuin Norris piti pään kylmänä ja otti sen varman voiton tästä ekasta kilpailusta, ja erinomainen viikonloppu kyllä Norrikselle, että vihdoin ja viimein kääntää aika-ajojen paalun kisan voitoksi, ja ei myöskään menettänyt ensimmäisen mutkaan tai ensimmäisen kierroksen aikana johtoasemaa. Et, niin kuin tätä Norrista halutaan nähdä, ja tämä Norris tarvitaan siihen, että hän voittaa mestaruuden. Ja kyllä niin kuin McLarenilla on nyt niin kuin selkeästi ylivoimainen auto, varsinkin niin kuin ei muuttuvissa olosuhteissa. Siinä vaiheessa, kun rata alkoi kuivua ja oltiin sliksellä, niin kyllä se oli selvää, että McLareni on tämän gridin niin kuin selkeästi ylivoimaisin auto tällä hetkellä. Mutta joo, no muuten siinä loppukierroksilla, niin kierroksella 54 Gasly tekee ykkösmutkan virheen, ja sitten siinä suoralla ykkösmutkan jälkeen niin molemmat Ferrarit pääsee ohi, ja sitten seuraavalla kierroksella Piastri pääsee ohi, ja sitten Piastri vielä, oliko se viimeistä edeltävällä vai viimeisellä kierroksella jopa, ohitti Hamiltonin hienolla ohituksella siinä 90 mutkan chikanissa, ja sinänsä todella hyvä niinku, miten se nyt sanoisi, niinku recover tuolta Piastrilta, että kuitenkin pääsi yhdeksänneksi ja otti 2 pistettä, ja nämä 2 pistettä voi jopa niinku loppukaudesta olla tärkeitä. Muuten ei oikeastaan ollut mitään isompaa tuossa kisassa. Tässä aika monen jäppäys oli, mutta ehkä tässä sai niinku tuosta kisasta niinku jonkunlaisen niinku yleiskuvan. Koitin kyllä pysyä kronologisessa järjestyksessä, mutta en ole ihan varma, että pysyinkö siinä. Mutta joo, nyt voitaisiin oikeastaan käydä jokainen kuski läpi ja antaa arvosana kuskille tästä ensimmäisestä viikonlopusta. Ja arvosana on 0-10. Ja pitäisikö meidän aloittaa ihan missä järjestyksessä? Pitäisikö meidän ehtiä, mikä oli viime kauden tallipisteet, niin mennään sen perusteella sitten käymään nämä kuskit läpi. Eli no viimeisenä ja tässä tilanteessa ensimmäisenä oli siis Sauberi, eli Bortoleto ja Hülkenberg. Aloitetaan Bortoletosta. Ajo hyvän aika-ajon. Ensimmäinen kisaviikonloppu päihitti aika-ajoissa Hülkenberg, joka tunnetaan oikeasti hyvänä yhden kierroksen kuskina, niin aika-ajojen perusteella Bortoletolle tulisi tosi hyvä arvosana, mutta sitten kisassa, koska on tulokas, niin ei pysy radalla ja kolaroi auton, niin se kyllä vähentää arvosanaa, että no, vaikea nyt sanoa, koska tuo aika-ajo oli kuitenkin suhteellisen hyvä, kun tiedetään kuitenkin, että ei Sauberi mikään paras auto ole. Ja jos mietitään, että Hülkenberg oli lopulta kisassa 7. ja Bortoleto oli kuitenkin koko kisan Hülkenbergin kannassa, että Bortoleto kun olisi päässyt pisteelle, jos ei olisi kolaroinut, niin ton kolarin takia, niin kyllä mä annan 4 arvosanaksi, että vaikka oot tulokas, niin et sä saa kolaroida, kun kuitenkin tulokas Antonelli ei kolaroinut, ja hän on kuitenkin
nuorempi kuin Bortoleto. Katsotaan nopea. Bortoleto on 20 ja Antonellihan 18. Vai? Joo, 18. Niin mutta joo, kyllä niin kuin 4 on mun mielestä ihan kisan takia. No ajoi kuitenkin, no ehkä 5. Nostetaan 5, koska hän ajoi kuitenkin hyvää kilpailua siihen asti, kunnes ajoi seinään. Sitten Hülkenberg, aika-ajot, tulokas päihittäisut aika-ajoissa, niin sen perusteella ei mikään hyvä, mutta ajo varman kilpailu, ei tehnyt virheitä, ja Sauberi teki hyvät päätökset varikkostoppien suhteen, niin kyllä mä sanoisin, että kyllä mä nyt 9 annan Hülkenbergille, koska kuitenkin on Sauberilla 7. No siellä kyllä niin kuskei tippui, mutta on muuttuvat olosuhteet, niin kyllä vaan niin hyvät kuskit näköjään pysy radalla, että kyllä Hülkenbergille 9. Jos olisi ollut aika-ajat parempi, niin jopa 10, mutta kyllä niin tuosta suorituksesta pitää 9 antaa. Että tärkeitä pisteitä kyllä Sauberille, että en usko, että he kovin montaa pistettä saa tältä kaudelta, niin ainakin jos vertaa Haasiin, niin kyllä Sauberi näyttäisi, että niillä olisi enemmän vauhtia kuin Haasilla, niin kyllä tärkeitä pisteitä tuossa tiimitaistelussa tai tiimitaisteluun. No sitten Williamsin kuljettajat, no aloitetaan Sainzista, niin ensimmäinen viikonloppu Williamsin ratissa vauhtia näytti harjoitusten jälkeen olevan. Q3 teki pieniä virheitä, niin oli sitten 10. ja Albon oli kuitenkin 6. Ja luulisi, että Sainz olisi ollut aikoissa parempi, että hänellä näytti olevan enemmän vauhtia, niin kuin Q1 ja Q2, mutta Q3 sitten oli sitten 10, niin sen perusteella ei mikään paras arvosana, mutta kyllä voisi jotain 8 aika-ajojen suhteen antaa, jos Albonille antaisi 10, koska ei viime kaudella Williams mikään nopeinta oli ollut, ja varsinkin Australian kantaisella radalla, joka ei ole mikään Monza, jossa on paljon suoravauhtia, ja me tiedetään, että Williams on ollut viime vuosina todella nopea suorilla, niin tämä, että Australiassa ollaan nopeita, niin antaa hyvää suuntaa Williamsin suuntaan. Mutta joo, aikaisessa 10 Sainzi kisassa keskeyttää. Oliko sitten ajovirhe vai oliko autossa joku ongelma? Enemmän sen viittasin, että autossa on joku ongelma. Mutta kyllä mun pitää puottaa myös Sainzin arvosana 5, koska oli sitten autossa ongelma, kolaroitsa tai ihan sama. Jos sä et aio kisaa loppuun asti, niin ei sun arvosana voi olla mikään paras. Niin kuin 5, ihan vaan siitä syystä, että aika-ajot onnistu ihan hyvin. Sitten Alboni, aika-ajossa 6, päihitti Sainzin, ja ollaan puhuttu siitä, että nyt on Albonin paikka näyttää, että hän on oikeasti hyvä kuljettaja, kun vihdoin hänellä on semmoinen verrokki, että jos hän Sainzia vastaan on hyvä, niin sitten tietää, että Albon on oikeasti hyvä kuski. Aika-ajossa 6 ja kisassa 4. No, tuli 5. maaliin, mutta Antonelli sai 5 sekunnin rangaistuksen, niin on 4. Ja siis niin kuin, ei ole muuta arvosanaa kuin 10 Albonille, että niin kuin täydellinen viikonloppu. Ei tehnyt kisassa virhettä, ainakaan mitä mä näin. Williamsilta hyvää pelisilmää, milloin tullaan varikolle. Ja siis täydellinen kilpailu Albonilta, että ei tehnyt virheitä. Ja kyllä näytti sen, että hän on hyvä kuljettaja. Ja yksi parhaista keskikastin kuljettajista, niin täys 10 kyllä Albonille. Et kyllä niin kuin lupaa Albonille hyvää ja varsinkin lupaa Williamsille hyvää. Ja toi kyllä hyvän pistepotin Williamsille tästä kisasta, kun ympärillä olevat tallit, kuten Alpine, ei saanut pisteitä, ja no, Astoni sai pisteitä, mutta muut sitten keskikastin tallit ei oikeastaan saanut muuta kuin Sauber, ja no, Sauber ei nyt, en usko, että he taistelee tuosta keskikastin kuninkuudesta, niin kyllä niin kuin hyvä pistepotti Albonilta itselleen ja Williamsille. Sitten Racing Bulls.
loppupeleissä aikamoinen pettymys Racing Bullsille, että jos aloitetaan Hadjarista, joka ajoi lämmittelykierroksella seinään, niin no, aikajossa oli 11, niin ihan ok. Tsunoda oli kuitenkin 5, mutta Hadjari tulokas ensimmäinen kisaviikonloppu, niin ei voi odottaa liikoja. Ja ton perusteella, aika-ajojen perusteella ja no, kisan alkupuoliston perusteella Racing Bullsissakin on vauhtia, että taistelisi keskikastin herruudesta, mutta tämmöisillä virheillä, mitä Hadjarkin teki heti lämmittelykierroksella ensimmäisen mutkaan ajat seinään, niin kyllä siitä niin ton arvoisesta suorituksesta on pakko antaa 3. Et vaikka aika jo oli ihan ok niin tulokas kuskiksi, niin et sä voi ajaa lämmittelykierroksella heti ensimmäisessä mutkassa seinään. Niin vaikka miten on vaikeat olosuhteet ja vaikka miten oot tulokas, niin et sä voi ajaa lämmittelykierroksella ensimmäisen mutkan jälkeen, ei ensimmäisen mutkan jälkeen, vaan ensimmäisessä mutkassa seinään. Et se on, ei ole hyväksyttävää. Sitten taas Tsunoda ajoi hyvää kilpailua kyllä. Oliko 5. Alboni edellä, mutta. Sitten niissä muuttuvissa olosuhteissa, kun muut tallit teki parempia ratkaisuja hänen ympärillään, esim. Williams, että otetaan oikeaan aikaan sisälle oikeille renkaalle, niin Racing Bulls teki vaan väärän strategisen päätöksen, ja se kyllä maksoi paljon, että Tsunoda sit oli lopulta 12 tuossa kisassa, niin maksoi paljon Racing Bullsin virheet. Toki kyllähän kuskikin voi tehdä päätöksen, että hei nyt tullaan sisälle, mutta kyllä mä sanoisin, että tallilla on kuitenkin aina se suurempi vastuu, että kyllä niin kuin talli nyt pilasi Tsunodan kilpailu. Mutta viidentenä aika-ajoissa ilman noita strategisia virheitä olisiko ollut 5 ehkä kisassa, 4, koska se oli Alboni eellä, niin 4 olisi ollut. Niin se olisi ollut aika lailla 10-arvoinen suoritus myös Tsunodalta, mutta kyllä mä annan 8. Kyllä se niinku, jos oot 12, niin kyllä se niinku puottaa pari pojoa, kun jo oisit voinut olla 4. Mutta ei ollut Tsunodan vika, joten putoaa vaan se pari pojoa, eli Tsunodalle 8. Sitten Haassi. Voi Haassi. Kyllä, jos talvitestien jälkeen näette siltä, että Haassi olisi jopa Sauberia huonompi, niin kyllä se nyt näyttää siltä, että se missä Hülkenberg oli 7 Sauberilla, joka oli viime kaudella siis aivan surkea talli, ja Haassi, joka oli viime kaudella siellä keskikastin paremmassa päädyssä, niin nyt näyttää, että ne on talven aikana kyllä hävittänyt täysin niiden vauhdin, eli Ocon oli 13, Beerman 14, niin ei kyllä Haassinsa näytä olevan vauhtia. Jos aloitetaan Beermanista, niin siis katastrofaalinen ensimmäinen viikonloppu. No, ei ole ensimmäinen viikonloppu Haasilla, koska viime kaudella kyllä ajoiko se 2 viikonloppua? Hetkinen. Bakussa ja Brasiliassa. Joo, 2 viikonloppua jo. Niin kyllä tämä Melbournen kisaviikonloppu oli Beermanille aika katastrofaalinen, eli ensimmäisessä vapaassa harjoituksessa ajaa seinään, sen takia ei voi ajaa toisissa harjoituksissa, ja 3. harjoituksissa ajoiko se hiekoille? Joo. 3. harjoituksissa sitten ajo hiekoille. Ja ei sen jälkeen voinut jatkaa harjoituksia. Ja sitten aika-ajoissa oli vaihelaatikko-ongelmia. Joten kyllä niin kuin Beermanille tulee senkin takia, että kisassa ei näyttänyt mitään vauhtia ja oli selvästi Oconia hitaampi, vaikka ei Oconillakaan ollut vauhtia. Niin kyllä mä sanoisin, että Beermanille no annetaan 1, ei anneta 0, koska ei kuitenkaan ajanut seinää, että pysyy radalla, toisin kuin monet muut tulokkaat tai monet muut kokeneetkin kuljettajat, kuten Sainz ja Alonso. Et annetaan 1 Beermanille, että
pysyi kuitenkin radalla, sanotaanko näin. Sitten Ocon, aika-ajojen viimeinen, jos ei Permania lasketa. Niistä kuljettajista, jotka ajoi maaliin asti, oli toisiksi viimeinen. Et annetaan sitten Oconille 2, koska oli kuitenkin parempi kuin Perman, mutta ei kyllä näytä Haasissa olevan vauhtia, ja se on kyllä sääli, koska viime kaudella näytti Haasin meno hyvältä, ja tälle kaudelle tultaessa näytti siltä, että Haas voisi niinku taistella just tuosta keskikastin herruudesta, mutta nyt näyttää siltä, että ei ole mitään asiaa sinne. Mutta joo, sitten jatketaan. Alppinen, eli viime kauden keskikastin paras talli. Jos nyt, no, periaatteessa Aston Martin oli paras keskikastin talli, mutta Aston Martin oli sinänsä niin sanotussa No Man's Landissä top 4 tiimien ja keskikastin välissä. Et se on oikeastaan semmoinen No Man's Land, mikä oli viime kaudella. Et periaatteessa Alppinen viime kauden keskikastin paras talli. Periaatteessa. Tällä kaudella isot odotukset, jos aloitetaan alokkaasta Duhanista. 14 aika-ajoissa, jos Q2 olisi päässyt Q3, jos ei olisi joutunut hölläämään viimeisellä sektorilla, kun toi Hamilton spinnas, niin olisi kyllä varmaan päässyt Q3. Hänen se kierrosaika näytti siltä, että hän parantaa sen verran, että pääsee Q3, mutta koska joutui hölläämään, niin ei päässyt. Niin ei ollut hänen vika, mutta olisiko sun sitten pitänyt ekalla yrityksellä olla parempi. Toki hän teki ensimmäisen yrityksen käytetyllä renkalla, niin kuin yleensä nuo keskikastin tiimit tekee, niin ei voi kyllä olettaa, että hän olisi päässyt sillä kierroksella Q3. Mutta sitten kisassa, niin kuin aiemmin mainihin, niin tekee alakosmaisen virheen valkoisen viivan päällä kaasuttaa. Ei voi toki tietää, koska on tulokas ja ajaa seinää, mutta keskellä suoraan ajat seinää, niin onhan se paha näky. Tulokasmainen virhe, ja näitä kyllä tulee, ja ei kyllä niinku vaikuta periaatteessa hyvältä toi Duhanin jatkoalppineella, koska tiedetään kuitenkin, että sieltä kolapinto, että sitä ollaan nostamassa tonne Duhanin tilalle, jos Duhanista ei ole mihinkään, ja Duhanilla kyllä aika-ajan osalta näytti olevan vauhtia, mutta sitten kun tekee alokosmaisen virheen, niin pakko antaa kyllä niinku siis, annetaan 2 Duhanille. Nyt kyllä tulee huonoja arvosanoja monille kuljettajille, kun ajavat seinään tai olivat muuten vaan surkeita, mutta pakko antaa 2, koska et sä voi nyt sinänsä niinku suoralla menettää autohallintaa ja ajaa sen takia seinään. Et pakko antaa 2. Mutta lupaavalta kyllä näyttää, ei vaan Alppinen vauhti, mutta myös Duhanin vauhti. Et oli kyllä harjoituksissakin Gaslyn kanssa samassa vauheessa ja oli myös niinku aika ajoissa samassa vauheessa, mutta sitten joutui hölläämään viimeisellä aikakierroksella. Sitten Gasly pääsi Q3, oli 9. Oikeastaan paras, mitä ehkä olisi voinut olettaa. Ehkä Tsunoda ja Alponen ajat on aikamoinen outlier, koska Ferrarin vauhti ei tänä viikonloppuna näyttänyt kovin hyvältä. Sitten kisassa 11. Jos mietitään, että siellä on Hülkenberg, Strollia, Alponia niin kuin isolla pisteellä ja Gasly on 11, niin ehkä 6 on ihan hyvä. Et ajo kuitenkin hyvää kilpailua, ajo pisteistä, mutta sitten vaan ehkä talli teki vääriä päätöksiä väärää aikaa. Tai oikeastaan, koska aika, jossa ei vaan oltu korkeammalla, niin ei voi olettaa, että olisi ollut kisassakaan sen korkeammalla. Niin kuin ihan siis sinänsä virheetön kisa. No, viimeisellä kierroksella mennään se ensimmäinen mutka pitkäksi ja sen takia menetetään ne sijat Ferrarille ja Piastrille, että oltaisiin siellä 8. Et sinänsä Gaslyn syytä, että ei ollut pisteellä. Et oikeastaan tiputetaan se 5. Jo tiputetaan 5 sen yhden virheen takia. Muuten jos olisi ollut 8, niin se olisi ollut joku vahva 8, mutta tekee virheen niin 5. Sitten päästään Aston Martiniin.
todella näkymätön kisa oli kyllä molemmilta Astonilta, varsinkin Strollilta. No aloitetaan Strollista, kun päästiin siihen, niin todella näkymätön kisa ja oli lopulta 6. Et en mä tiedä, näinkö mä Strollia missään vaiheessa TV-kuvassa. Et todella näkymätön kisa, mutta ei sinänsä tehnyt virheitä, ja Aston teki oikeat päätökset strategian suhteen, niin kisan puolesta en mä sanoisi nyt 10 ehkä, mutta semmoinen vahva 9. Aika-ajot, no oli Alonson kintereillä, Alonso 12, Stroll 13, Astonissa näyttäisi olevan ihan ok vauhti keskikastin muiden tallien vertailussa, mutta kyllä mä sanoin, että Strollilta aika näkymätön viikonloppu, mutta ei tehnyt virheitä, niin sai hyvät pisteet Astonille 6. Niin kyllä mä Strollille annan, kyllä mä sille 9 annan. Et en olisi kyllä uskonut, että mä tällä kaudella antaisin Strollille näinkin hyviä pisteitä mistään kisasta, mutta kyllä 9 Strollille, toisin kuin sitten Alonsolle. Päihitti Strollia aika-ajoissa juuri, mutta kisassa tekee kyllä aika lailla alokosmaisen virheet. Menikin se sitten kanttarin päätä vähän liikaa ja sitten ajautuu seinään. Muuten ajo kyllä ihan niinku perusvarmaa Alonsomasta kilpailua, että ollaan siellä pistesijoilla. Olisi kyllä päihittänyt Strollin, jos ei olisi ajanut seinään. Annetaanko Alonsolle sitten ajo kuitenkin ihan ok kilpailua, vähän näkymätöntä, ajo seinään. Alonso ajoi seinään, kokenut kuski ajaa seinään, niin kyllä siitä annetaan 5. Ei, jos mä annoin Gaslylle 5, niin Alonsolle annetaan kyllä 3. Joo, Alonsolle annetaan 3. Joo. Nämä kyllä pitäisi laittaa ylös nämä mun arvosanat, koska mä en kyllä muista, mitä mä oon antanut kaikille kuskeille, mutta ehkä mä kuuntelen tämän jakson uudestaan sitten jossain vaiheessa ja laitan ne ylös ja sitten voidaan vertailla jossain vaiheessa. Mutta joo, Alonsolle 3, että et sä nyt kokeneena kuskina voi tehdä ehkä tuommoista virhettä. Joo, annetaan Alonsolle 3. Sitten päästään Mersuun. No aloitetaan Antonellista. Aika-ajat aika lailla penkin alle. Russellin verrattuna ei minkälaista vauhtia niin sanotusti Russell 4. että Antonelli todella kaukana Russellista, mutta aika-ajassakin nähtiin, että no, jos poistetaan noi McLarenit, niin erot on todella pienet, että jos sä teet kuskina pienenkin virheen aikakierroksella, niin sä menetät paljon sijoituksia, niin sinänsä ei voi niinku hirveästi pudottaa arvosanaa, mutta kuitenkin ajetaan Mersulla ja oot 16, niin et sä mitään suurta arvosanaa antamassa, mutta sitten kilpailu osalta olisi kyllä täys 10, koska Antonelli oli niitä harvoja kuskeja tuossa kilpailussa, joka teki oikeasti niinku oikeita ohituksia radalla. Et tekikö se ohituksien ansiosta nousi joku 5, jos mä en ihan väärin muista, ja sitten Mersun hyvä strateginen pelisilmä oikeaan aikaan otetaan sisään, niin pääsee 5. No, sitten Mersu möhlää, tulee varkkostopilla liian aikainen päästö pilttuusta ja sitten tulee unsafe release ja 5 sekkaa ja putoaa 5. Albonin taakse, mutta kisa osalta kyllä niin kuin Antonellin oman niin kuin ajamisen ansiosta niin kuin 10 antaisin, mutta aika jo oli sen verran kehno, että annetaan 9, mutta todella vahva 9. Mutta sitten taas Russellille, niin siis mä sanoin, että kyllä maksimoi täysin koko viikonloppu, että kyllä niin kuin 10 Russellille. Että jos mietitään, että ennen viikonloppua ja viikonlopun alussakin kaavailtiin, että Mersu olisi hitaampi kuin Ferrari, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että kyllä Mersu on McLarenin ja ton Maxin jälkeen niin kuin se nopein talli, että Antonellilla oli hyvää vauhtia kisassa verrattuna Ferrareihin ja Russellilla tietenkin, että ei Leclerc vaikka pääsi alussa tonne Russellin taakse, niin ei kyllä missään vaiheessa haastanut Russellia. Jopa niin kuin, jäi Russellista koko ajan vähän, että Russellille täys 10, että täydellinen kauden aloitus. Ja sitten päästään Red Bulli-kuskeihin. No, kyllä mä sanon, että Lawsonille niin
kyllä se on nolla. Kyllä se on nolla, että toki auto on selvästi taas vaikea ajettava, mutta jos tallikaveri on aikaajassa 3, kisassa 2, sä itse keskeytät kisassa ja oot aikaajassa 18, niin se on pakko olla 0. Vaikka on Verstappeni tallikaverina ja Red Bullin auto näyttäisi taas, että se on todella vaikea ajettava ja vaan Verstappen saapi siitä vauhtia, niin kuitenkin. Ja muutenkin Red Bullista pitää sanoa, että tämä on Ricciardon jälkeen 4. tallikaveri, joka struklaa ihan huolella Verstappenin rinnalla, niin mä en tiedä, miten ne rakentaa tuon Red Bullin auto, että vaan Verstappeni niin pystyy ajamaan sille, mutta jotenkin omituista. Mutta joo, ja kisassa, nyt kun Lawson keskeytti ja se keskeytys oli todella en mä sano nyt mikään katastrofaalinen, että strikseillä, vesikelillä ajat seinään, niin ei mikään niinku katastrofaalinen, mutta kuitenkin oma syy, oma ajovirhe, niin pakko antaa kyllä 0 Lawsonille. Et ei muutenkaan kisassa näyttänyt olevan vauhtia, että ajo siellä Haasien kanssa kilpailua, että kyllä se on 0. Toisin kuin sitten Verstappenille, niin ehkä olisi voinut voittaa. Ei selvästi ollut kyllä niinku Red Bullissa niin paljon vauhtia, että olisi ehkä tosissaan haastanut McLaren kuskeja. Et enemmän se, että satoi vettä, niin se antoi Verstappenille mahdollisuuden voittaa, mutta jos olisi ollut koko kisa kuivana, niin kyllä McLaren olisi mennyt maisemaan, niin kuin se kisan puolivälissä näytti. Sinänsä kyllä Verstappen maksimoi mun mielestä pisteet itselleen ja tallilleen. En mä kyllä uskalla antaa 10, annetaan 9, todella vahva 9 Verstappenille. Kyllä niin kuin taisteli kisan voitosta, olisiko voinut voittaa ehkä, mutta oliko se loppupeleissä edes realistista, kun tietää, että McLaren on kyllä selvästi ylivoimaisia auto, niin ei. Annetaan nyt todella vahva 9. Sitten Ferrarin poikiin, niin kyllä Ferrari. Kyllä on monta asiaa pielessä Ferrarilla nyt, että strategiatiimi ei toimi, kisainssit sählää ihan mitä sattuu, ja ei siis kerta kaikkiaan ei näytä olemaan autossa vauhtia, että aika ajoissa Racing Bulls ja Williams on nopeampi, ja sitten kisassa, Leclerc hyvä startti, pääsee Tsunoda ja Alboni ohi, on 5, mutta ei kyllä niin kuin Mersun kintereille päässyt, ja sitten Hamilton kisa-alussa niin ei päässyt edes Albonista tai Tsunodasta ohi, et ei näyttänyt olevan yhtään vauhtia. Jos kisavauhti näyttää olevan keskikastin tallien kanssa samaa, niin annetaan nyt Leclercille ehkä, kun periaatteessa se oli Ferrarin syytä, että möhlittiin toi kisa, että siinä oli kuitenkin, oltiin siellä 4, 5, 6 ehkä mahdollisesti, jos oltaisiin tultu oikeaan aikaan varikolle vaihtaa slicksit kisan lopussa, mutta toisaalta taas on niin kokeneet kuskit, että pitäisi kyllä itsekin osata tehdä se ratkaisu, että nyt tullaan varikolle, täällä sataa liikaa vettä, mutta toki ei kuskit tiedä sitä, että milloin vesisade loppuu ja miten paljon sitä vettä loppupeleissä tulee, että tiimillä on kaikki data. Että kyllä tiimin olisi pitänyt ottaa ne sisälle oikeaan aikaan, mutta annetaan Leclercille. Oli kyllä niin mitään sanomatonta ajamista, että annetaan Leclercille 5 ja Hamiltonille 4. Että Hamiltoni oli selvästi hitaampi kuin Leclerc, mutta 5 ja 4. Vai 4, joo 4 ja 5. Aika lailla Ferrarin piikkiin meni ehkä tuo kisa, mutta ei kyllä kuskitkaan tehnyt mitään niin kuin ihmesuorituksia, mitä olisi voinut olettaa ehkä. Että Piastrikin teki niin hyvän ohituksen viimeisellä kierroksilla siinä chikanissa, että mä en ymmärrä, miten Hamilton päästi Piastrin semmoiseen tilanteeseen, että Leclerc 5 ja Hamilton 4. Että kyllä penkialle meni tämä Ferrari ensimmäinen kisaviikonloppu ja Hamiltonin ensimmäinen kisaviikonloppu Ferrarin väreissä.
parempaa olisi kyllä toiminut, parempaa olisi kyllä odottanut. Että näin Ferrari-fanina kyllä kauhistelen tätä tulevaa kautta. Et ei vaikuta hyvältä. Mutta joo, sitten McLareni, no, Norrikselle täyskymppi. Mitä voit sanoa? Yksi virhe vaan koko kisa aikana, se kierroksella 44, mennään vähän pitkäksi, mutta hyvin handle sen lopputilanteen sit siinä, että sitten McLaren kuitenkin teki hyvät strategiset päätökset ja antoi Norrikselle voiton. Oikeastaan antoi Norrikselle periaatteessa voiton, koska kisan keskivaiheella näytti siltä, että Piastrilla on enemmän vauhtia ja hän pääsi Norriksen ohi, mutta sitten McLaren jäädytti sen tilanteen, niin mutta kyllä Norrikselta oli vakuuttava voitto ja täyskymppi. Ja oli kyllä tämän kisaviikonlopun kuski selvästi. Että aika-ajoissa nopein kisassa voitto, niin täyskymppi. Ja sitten Piastri, sen arvosana oli tuossa 9, mutta toisin miten Norris siinä samaisessa mutkassa samassa kierroksessa menee pitkäksi, niin hän kuitenkin ei händellyt sitä tilannetta niin hyvin, ja sen takia meni kyllä kisa aivan pilalle, mutta ajoi kyllä todella hyvää kilpailua ja oli kyllä Norriksen kanssa samassa vauhdissa, välillä jopa nopeampi, niin sen virheen takia niin puotetaan 7. Et oli antamassa 9, jos ei olisi tehnyt sitä virhettä ja olisi tullut toisena maaliin, tai jopa, en olisi 10 antanut, koska Norris tallikaveri on kuitenkin nopeampi, mutta annetaan 7 Piastrille sen virheen takia. Se puottaa kyllä niin vaikuton. Ei, annetaan 7, koska ajoi niin hyvää kilpailua. Ja sitten yksi virhe kyllä, se pilasi koko kilpailun, mutta kuitenkin hyvin sai se auton irti sieltä nurmikolta, koska se näytti siltä, että Piastrin kisa oli siinä ja hänet jopa TV-grafiikassa laitettiin, että hän on keskeyttänyt, mutta sai auton sieltä pois ja lopulta pääsi pisteelle oikeastaan vaan sen takia, koska tuli safety car, että onnettomuudessa sinänsä, mutta pääsi pisteelle, ajoi hyvin ton lopun, että ajoi itseensä vielä pisteelle, mutta joo, 7. Mutta joo, siinä oli arvosanat kuskeille ja kyllä niinku tää kisa, siis en ole hetkeen kahtonut näin hyvää avauskisaa kuin tää oli. Ei ehkä ohitusten valossa ollut mikään kaikkien tapahtumarikas, mutta kyllä toi niinku muuttuvat olosuhteet, niin vitsi se, että se kyllä antoi semmoisen reseptin tohon kisaan, että ei kukaan olisi edes voinut niiden märissä unissaan niinku arvata tuommoista lopputulosta tuohon kisaan, tai tuommoista niinku kulkua tuohon kisaan, että lämmittelykierroksella tulokas ajaa seinään. Ensimmäisellä kierroksella 2 kuskia ajaa seinään. Ja kaikkea muutakin, että niin kuin vesisade ja siis aivan mahtava kilpailu loppupeleissä. Että viimeisetkin kierrokset ja McLarenien, ei se nyt taistelua ollut, koska se jäädytettiin, mutta varsinkin viimeisien kierrosten Verstappenin jahtaminen Norrista vastaan, niin se oli kyllä, siinä oli pientä jännitystä. Että tästä niinku, tämän kilpailun perusteella on kyllä niinku tulossa ihan hyvä kausi. Vähän kyllä pelottaa toi McLarenin ylivoima, että se kyllä näyttää siltä vähän, että McLarenin menee menojaan, mutta toivotaan, että Red Bull saa vauhtia, toivotaan, että Mersu saa vauhtia, toivotaan todellakin, että Ferrari korjaa niiden ongelmat ja se pääsisi tuonne McLareneen kanssa taistamaan. Mutta joo, tästä on kyllä hyvä niinku jatkaa tätä kautta, että oliko ensi viikolla, onko Kiinan kilpailu? Ensi viikolla Kiinan kilpailu. Erilainen rata, siellä on todella pitkä suora, niin oikeastaan semmoiset, joilla on hyvä suoravauhti, niin tulee pärjäämään kyllä Kiinan radalla. Pitää katsoa speedtrappeja, että ketkä on ollut nopeita jo. Mutta joo, yleensä Williams on ollut hyvä tuommoisella radalla, että voi povata kyllä Williamsille hyvää viikonloppua, mutta joo, Australian kisaviikonloppu on nyt ajettu läpi ja näin. Eiköhän tässä jatketa tätä päivää, että kello on 9.21.
tänä viikonloppuna herätty aikaisin 3.32 päivänä ja ennen 6 tänä aamuna, niin tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Hetkinen, mitä oli muuten ensi kisaviikonlopun aikataulut? Sehän on, että päästäänkö me mistä katsomaan? Kiinan osakilpailu, niin sehän on ensimmäiset vapaat-harjoitukset 5.30. Se on muuten sprinttiviikonloppu, niinpä onkin. Eli ekat vapaat harjoitukset 5.30, sitten on sprintti-aika-ajot niin 9.30, sprintti kello 5 lauantaina, sitten on aika-ajot kisaan kello 11 ja kisa sunnuntaina sitten kello 9, eli aika hyvään aikaan on kyllä nyt ensi kisaviikonlopun aikataulut, mutta joo, näillä eväillä ensi kisaviikonloppuun. Palopaikalla kiittää ja kuittaa.